Ministeri voi olla niin kuin näinkin suosittu, kun katsoo kuitenkin A, ketkä tässä on, ja B, mitä täällä tehdään. Siis mun mielestä sä oot ainakin todella komea jätkä. Olen, mutta se on kato, kun mua ei saisi esineellistä. Mut kiitti Espoo, kun tulitte. Ei, kiitti kun jäitte. Mennään biisitkä hirveen hyvin jo, paitsi tää on. Puolalan puistossa. Sillä on vitu kaasi. Niin vee. Tietää kaiken teidän kaikki maasta. Tehän on sellainen, joka